Moi, mä näytän tänään meidän kaikki pienet petsit. Mutta siellä tulee myös mukana sellaisia minipetsejä ja sellainen ihme talo pikkupetseille. Mutta aloitetaan. Tuossa on tollainen ihana pikku hiirunhamsteri. Ja sitten tollainen pinkki pikku petsi tai joku. Sitten otan tämä. Täällä on tällaisia ihme petsi pikkutalo ja sitten tuollainen pieni luukku. Ja tuolla alla tollainen